kehittyvillä markkinoilla ja kehitysmaissa niin useimmat haasteet on cleantech-haasteita. Jätehuolto, vesi. Vesi varsinkin tulee olemaan sellainen asia, joka on tulevaisuudessa iso, iso haaste. Ehdottomasti pitää suomalaisten yritysten ja järjestöjen yhdistää voimat. Kehitysyhteistyömekanismit on sellaisia, että me tunnetaan yhteisön tarpeet ja me tiedetään, mitä siellä tapahtuu, ketkä siellä päättää. Meillä on toisena se ekosysteemi hanskassa. Ja tähän pohjaan me tuodaan aina kumppaneita, joilla on osaamista, joka auttaa meitä kehitysyhteistyötavoitteissa. Ne kumppanit voi olla ja pitäisikin olla myös suomalaisia yrityksiä, joilla on sellaista osaamista, jolla me voidaan ratkaista niitä haasteita, joita me ratkaistaan myös kehitysyhteistyön keinoin. Mä oon hyvin ilahtunut näistä Team Finland ja muista aloitteista, jotka rikkoo siiloja. Että kyllä tosiasia on se, että kauppapolitiikka, kehityspolitiikka ja innovaatiopolitiikka, niin kaikkien näiden tulee kulkea yhtä köyttä. Kaikki nämä linkittyy toisiinsa ja siiloihin ei ole nyt varaa. Että jos me eletään maailmassa, jossa me käytetään 1,5 planeetan resurssit joka vuosi, niin meillä on kiire.